Muutosta? No, eihän mä haluais kehua, mutta kyllähän muista meidän superryhmän johtaja tehtiin, kun mä valmistuin. Ja mun opin näytettyä, se käsitteli tehokasta ryhmän johtamista. Ja sitä kautta mä olin luontainen valinta. Parasta opinnoissa oli meidän porukka. Mä sain tutustua muihin ammattilaisiin. Ja itse asiassa me pidetään vieläkin yhteyttä. Just viime viikolla lähetin yhdelle bioanalyytikkokaverille näytteen analysoitavaksi. Mä tein niitä itsekin aiemmin. Mutta toi labratyöskentely ei ollut koskaan mun vahvuus. Kulmakarvat palo aina. Joo. Näkyykö se? Ylempi AMK auttoi mua löytämään mun taidot ja vahvuudet. Ja nykyteknologia tuli tutuksi. Se oli rankkaa välillä. Supersankarointi on kuitenkin koko päivä duunia. Ja siihen päälle vielä opiskeluni. Välillä tuntui, että ei jaksa sängystä nousta. Mutta sitten kun mä sain sen paperin käteen, niin se oli sen arvosta.